Ilmastonmuutos on yksi suurimmista haasteista, mitä meillä ihan maailmanlaajuisesti tällä hetkellä on. Ja sitä kautta hiilidioksiditavoitteemme on aivan keskeinen. Se, että me olemme jo tänä päivänä 90-prosenttisesti hiilidioksidineutraaleja, on jo hieno saavutus, mutta siitä menemme eteenpäin. Lisäksi hiilidioksidineutraalisuustavoitteen kautta osaltamme myös tuemme asiakkaidemme kilpailukykyä. Vastuullisuus, ilmastonmuutoksen huomiointi meidän asiakkaidemme toiminnassa on entistä isompi kilpailutekijä, ja me osaltamme olemme isossa roolissa siinä ja vahvistamme sitä.